sanois, miten me istutaan. Saatte itse valita. Sitten mä tuun tänne. Siinä vähän pani niin vastaan, kun mä pyrin samalle pytylle. Ottakaa sieltä pois sitten se keula. Reppu kiinni aina, Ilpo. Sitten vois heitellä sitä ylös alas. Oliko sulla sitä vettä itsellesi? Täällä on vettä. Hyvä. Hyvä. Niin hieno voi helposti. Tässä ei kyllä ole kun vuorenvarma. Kyllä täällä hengissä pysytään. Kaikkiahan sitä olisi voinut. Tulee vettä jostakin. Sisälle? Joo. Selvitetään täällä homma ennen kuin lähdetään. Istu sä siihen alas. No sit sitä tulee vaan enemmän. Eikö sä voisi ihan mennä tuon? Mut käskettiin sieltä pois. Se on just niin kuin Heikki sanoi Vantulasta. Milloin täällä nyt sadevettä on tullut näin paljon? Tuo on hieno. Hai. Tää on liivitä. Kello oli vartti 11. Ei oo kyllä. Sulla syväysmittaria siinä. Selvä. Pitäis olla, mutta en oo hankkinut. Siinä on harmaa haikara, tuossa kalliolta lähtee liikkeelle. Ai tossa, joo. Noita näkee siellä Kivelaarissa. No Kivelaarissa ei, mutta siellä mun melontapaika, mikä se nimi taas oli. Hauska, kun se ei ollut koskaan aikaisemmin Suomessa pesinyt, että oli vaan tämmösiä nuoria ollut. Ja niin. Se oli sitten heinäkuun loppupäivät vuonna 1989, niin se vanha mummo soitti yhdelle paikalliselle lintumiehelle, joka on erittäin pätevä rengastaja. Niin. Sanoin, että minä soittaisin maisterille vaan, että nyt pitäisi tulla ne meidän harmaahaikarat niin kuin rengastamaan. Niin. Aivan, että antaa niitten olla rauhassa siellä. Niin, mutta kun niitä on aika montakin siinä, siinä on ainakin 10 tai 12 pesää ja siellä voi olla 40 poikasta, että kyllä ne olisi syytä rengastaa. Koskaan se ei ollut aikaisemmin Suomessa pesinyt, niin. Kukaan ei ollut löytänyt, niin tämä kaveri sanoi sitten joo, Jan Söderspiet sanoi sitten vain, että niitä ei ole ihan rauhassa, ei häiritä niitä, että näin se on. Mutta olisihan sillä niin tieteellistäkin merkitystä merkitä, niin joo, antaa olla. Sitten se Jani meni alkoon, Lohjan alkoon, joka oli ennen eri paikassa kuin nykyään. Niin se yhtäkkiä kuuli harmaan aikaan äänen niin siitä omakotialueelta ja ihmetti, mikä helvetti siellä on. Ja meni ja näki sitten vielä yhdessä koivussa 12 harmaahaikaran pesää. Ja se mummo tuli sitten sieltä yli 80-vuotias. Niin. Se oli hyvä, että te tulitte kuitenkin. Oli nolo tilanne, ettei uskottu maalikkohavaintoa. Siellä menee haikara kanssa. Tai oli, kuka toi kuori? Täällä on kuori, mutta mä en näe, kun mä en oikein ehdi katsoa. Sä saat kuitenkin käyttää tätä NMV:tä. Kyllä mä en ole käyttänyt.
Joudut sä tekemään kotitöitä vastapalkkaa? Kyllä se näin on. Se on leipomaa ja kaikkea. Kyllä. Kuussia tekemään. No on näin. Kuussia. Vai muussia? Kuussia. Hienoja kallioita täällä. Tässä aurinko kutsuu. Hiekkaranalla ihmisiä usein. No ei siellä usein, mutta kyllä heinässä. Retkeilijät. Tänä vuonna ei ollut ketä, mutta varmaan kerta. No, kyllä näin. Joku lähempi kohde. Miten se olisi tuommoiset Suomen suurin merimetso, räyskä, etelänkiisoa ja ruohkipesintä? Sinne. Suomessa. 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 Suomessa.
minkkejä ammuttanut. Siitä me ei ole sellainen, että on kova petoja. Totta, miten noi suhtautuu noin muuttamaseen pentueeseen, joka on toi? No se just siinä on paha, että toi on niin huono puolustamaan kuin ikinä voi olla toi vilkasi poikasi. Että kun täällä on... Eikä se vähän mitään tällaiselle laumalle. Eikö jäsen... noi ei tehdä mitään? Eikö ne ei tehdä? Tuolla olisi nyt riskilöitä vedessä. Mennään vähän lähemmäksi, niin kun ei äsken nähty, sitten lähdetään. Tämä ei ollut mikään vihje, että teidän pitäisi poistua. Tämä on luonnollinen kyllä, minä ymmärrän. Koitamme luonnollisen poistin. Joo. Se ei ole täälläkin mennyt. Se on enemmän niin kuin kansallisuuden tyyppinen suhde. Joo. Ei siis luonnonsuojelu. Se on kyllä luonnonsuojelualue, mutta ei ole semmoinen suljettu. Kyllä. Se Hamholmen tietty kuuluttamme sanoin Eijalle, että siinä oli semmoinen iso saari. Thank you.